saisi nyt sopiva väli noita laatikoita, siis noita uusia laatikoita täytellä. Siellä on vielä aika paljon tyhjänä, mutta... Tässä on vaikka miten. Nyt oikein tietysti täytyy jonkinlainen järjestys saada sitten vähän siihen, kun täällä on niin monenlaista. Nää nyt on selkeitä. Tai ainakin jollain tavalla, mutta... Nythän tulee ainakin sitten niin kuin pulteille oma ja prikoille oma ja muttereille oma laatikko. Tää on sähköjuttuja ja sitten tietysti tulee ruuveille vielä omansa ja saisi noita pikkuhiljaa tyhjäksi ja niitä voi sitten aina tuolta hakea. Tämähän kokee muutoksen kanssa tämä tässä joskus, mutta ei nyt ihan vielä heti. Joo, täällä on kaiken näköistä, saataisiin vähän näitä. Mä en vielä oikein tiedä, mitä mä laitan mihinkin, mutta no niin, näpämääräisiä kaikki, että saisi ne pois siitä ja sitten pääsee joskus purkamaan tätä. Perehdytään siihen sitten paremmin, kun tulee se hetki. Mä luulen, että sitäkin ennen on tuolla yksi juttu vielä, mutta no, tuota voi nyt tuossa tehdä hissuksiin, kun ei noita putkia nyt vielä ole. Että saisi noin tuon puolen työkaluseinät ja yläkaavi paikalleen. Mutta jos tuossa vaikka ehkä viikonloppuna saisi ne, pääsis tekemään niitä sitten. Mutta mä nyt katson, mitä mä tuohon, kuinka monta tuota on vapaana. Näissä on nyt se hyvä puoli, kun ei tarvitse miettiä, että mihinkä ne sijoittaa, että viekö ne tonne vai tonne. Nyt kun ne laittaa tänne, kun nehän on helposti siirrettävissä paikasta toiseen, että sitten kun tonne saa noin samat kaapistot näiden tilalle, niin ne on sitten helppo tuoda siinä loorassa siirtää sitten tänne. Niin. Joo. Mä rupeen vähän funtsimaan. Tarvitko apua? Ei, tässä. Mä keksin tämmösen systeemin. Mitäs sä täällä touhuu? Ettei tarvitse kantaa yksi kerrallaan. Niinpä tietenkin. Nostetaanko yhdessä? Nostetaan, tämä on painava. Että... Onhan tämä aika painava. Niin. Ai, jäikö mun sormet täältä peliään? Puhan nyt kiusassa. Mutta toi on ollut... Voiko olisi tajunnut silloin ostaa toi? Toisen samanlaisen. Niin. On saa näitä. Saako? Saa näitä. Täytyy vaan ostaa sitten. Mutta näin tääkään. Joo. Ups. Noin. Näinhän tää sujuu paremmin. Ei tarvitse vähän kerrallaan siirrellä niitä. Joo. Siitä vaan sitten lajittelemaan. Joo, tossa nyt on reilu tunti näitä laitellut ja tämmöset selkeät mutterit on löytänyt paikkansa. Pulttien kanssa on vähän hankaluuksia. Sitten prikat. Mulla ei ole noita laatikon jakajia nyt enempää. Ja täytyy odottaa, että saa niitä sitten. Ja
Sitten on tätä sekalaista rompetta. Täytyy katsoa, mitä niistä muodostuu, mutta aikamoinen duuni on kyllä. Täällä on edelleenkin vielä. Täällä on aika paljon sitten semmoista, mikä menee siihen kuuluisaan miljoonalaatikkoon, mille ei ole niinku... Mä oon aika paljon roskinkin heittänyt ja lähtee vieläkin, mutta sitten joo, nuo prikat täytyy vaan sitten saada omiinsa. Ja käyntiin tuota magneettia tuossa, kun mä erottelin nuo pienet moottorit, oli tosi hankalia. Mä en niitä sitten, ne mä pistin kolmeen loterikkoon, niin näitä on ihan turha ruveta. Siinä menee sitten eläkepäivät ennen kuin ne on lajiteltu koskaan. Mut joo. Välillä täytyy tehdä jotain muuta ja jatkaa tota sitten. Täytyy ratkaista se miljoona laatikko nyt sitten. Täytyy niitäkin vähän lajitella, että ei ole ihan mitään kaikkea vaan siellä on, mutta pulteille oma miljoona laatikkoja. Erikoiskoomuttereille ja se on tää tuumasiakin vissiin joukossa ja mitä kaikkea siellä onkaan. Niin.